Ei voi olla totta, se on Kapt Suurlevon joulukalenteri luirassu jo torstaihin 14. päivää jouluista kuuta. Miten se aika sillä menee, en tiedä, mutta se on mikrossa se luukku. Ai että. Mitä siellä on? Rommipullo, pieni Bacardi, avaamaton näköjään on, vai onko jopa otettu pienet huikat? On se avaamaton, näytti vaan vähän vajalta niin kuin minäkin. No, nyt on torstai, niin ei sitä nyt ruveta riipimään siitä, mutta ehkä huomenna. Huomenna on kuitenkin perjantai. Semmonen sisältö oli siinä luukussa. Katsotaan mitä huomenna tulee. Moi.